Chập chúng vợ con ai học bài nào học đi học rồi quá xin để ôn osaston pianeni ôn anna terra se on semmoinen pyöreä ja lyhyt kokoinen aika pyydelmä. Tuossa on ollut se kirja, missä niistä kerrotaan. Pitäisi lukea ihan ne mielenkiintoisia olisi. Sillä kallella pitkään vielä siinä. Mitäs ne, missä paikoissa siellä sitten joudut olla? Ihan ensinnäkin oli tässä asemalla, Joensuun asemalla oli kanttiini. Joo. Oli yötä päivän, kun luki junia. Joo. Rintamalta toivat haavoittuneita ja kuolleita. Ja vietiin terveitä miehiä rintamalle. Ne on jatkuva se. Ai, on se kauhea ollut se. Ei tarvitse jäädä niin paljon. Ei ku kaksi riittää, mulle minä teen uusi. Ja ennenhän kun talvella kuollut ihmiset, ne on vain jäähä annettu mennä, kun ei voitu hauvata, niin annettu vain jäässä olla. Ne on kuulleet semmoiseksi, niin kuin halakoja kasassa, kuolleita. Minulla oli yksi tuttava, joka oli siellä, tuolla, siellä, mihinkä tuottiin kaikki ne kuolleet. Ja vaakoinkin. Niin. Keskuksessa. Ja kuule sitten tuota, ne kuolleet, mitkä, kun arku tehtiin. Arkuun laitettiin, laudassa tehtiin ja ne piti panna sinne ja sitten tuota, ne piti sulattua siellä riihissä, semmoisia talon vanhoja riihiä, joissa sulattivat ne. Että ne, kun sato minkälaista kippurasta hyvää, se että ne sai sen arkun. Siitä tuli kuule, sitten tuli höpeily sitten. Ja se kuulikin, se oli sekais. Niin, ja kato tuota, niin varmaan nähnyt niitä niin paljon, niitä ruumiita. Ja sitten ihminen kun kuolee, niin sinne tullut kaasuja ja muita, ne huokkailla ja ne päästellyt ääniä. Ja... Ei, mutta tiedätkö siellä, kun niillä ei ollut saattanut olla huojasta keikko puolikas. Ja silipoutunut verissä. Ne vaatteet piti kaikki ottaa pois ja ne laittavat ne pessuun ja on miehille varinnan. Ei pantu hukkaan. Ne ottanut... Jos ne oli ehyviä, että ne ei ollut niin, että niistä ei suonut vielä. Jos ne mennyt niin silipuksi, että vaatteet, niin sitten sai. Eikö ne lumppuu tehnyt sitten noista? Ei. No silloin lumpparit, lumpun kerreet erikseen. Mutta eikö ne saappaatti ottanut, jos oli hyvä, niin suoraan jo rintamalla itsellensä vaihtoehto? Kuolleita vaihtovat. Niin. Vaihtovat. Kuolleitakin. Ja entäs eli? Eilen vai toissapäivänä kanssa oli, kun oliko se... Mikä ohjelma se oli Yle-teemalla, niin näytti Rukajärveltäkin niitä paikkoja, missä ukkikin on ollut. Niin näiden veteraanien jälkeläiset oli käymässä siellä. Kuule, nyt on 9. Eilen oli siinä. Tuo lehti, kun tuo sota. Joo. Kato, kun se on tuota... Meillä oli ennen tuo rintamanaiset. Joo. Niminen lehti. Nyt se yhdistettiin tuohon nuihin kanssa nämä asiat. Joo. Niin tuota... Tuo... Siinä sanotaan, että onko se nyt syyskuulla. Tammi, helmi, marsu, toukku, kesä, heinä, elo. Joo, syyskuulla. Se on Lieksassa, kun se on semmoinen, jonka ne ja nuoret kokoutuu sinne. Näitä niiden... Lapsia niiden... ja lapsella. Niin, niin. Että semmoinen tilaisuus on. Niin tuota, siinä oli ne kaikki kuule ne pitkospuu, tai se, mitkä ne on nuotio ympärillä, semmoiset penkit hirrestä tehty, ja ne
bunkkerit. Niin kuule, kysyi sitten, että miltä se tuntuu isien paikoilla käyvässä. No kyllähän se kummalliselta tuntuu, että siellä ovat olleet. Ja sitten ne näytti sota-arkiston filmiä samasta paikasta, kun niin. Siinä ovat olleet ne sotilaat. Kyllä se on koskettava. No tässä just on, että 14. perinneyhdistyksen nuoriso- ja perinnepäivät Lieksassa, 2. ja 4. Lieksassa. Joo. Perjantaina 2.4. kello 9. lipunnosto kulttuurikeskuksen edessä ja nuorisotapahtuma kulttuurikeskuksessa kello 18. elokuva lupaus. Kielletty 11-vuotiaita. Sitten 3. päivä silloin lauantaina, niin kello 9. Hornettien ylilentotorilla juhlanäyttely, tämmöisenä lentokoneet lentää sitten muodostelmassa sitä. Ja Lieksassa tämä on Seppelpartioiden lähettäminen Raappana puiston ja Jotos muistomerkki. Ja kello 12.30 opastettu retki partisaanien uhrien tapahtuma paikalle. Kontiovaarassa sekä Käänti Suomussa lähtö evankelis-luteisen kirkon parkin paikalla. Tuolla kun saatte, tuolla seurakuntakeskuksella ortodoksisella puhuttiin allergioista jonkun vanhemman naisen kanssa. Se on evakkoja. Ja se sanoi, että kun hänkin muisti, miten lähettiin, että sinne piti kaikki jättää ja hyö joutui vielä sotavangiksi. Ja tuota niin, joku oli ottanut kästöitä ja muita arvokkaita mukaan, mutta sanoi, että äitinsä oli ottanut, että ei jätä sinne. Niin setänsä oli kaikki nakannut reestä pihalle ja pistänyt ruokkoa ja lämmintä vaatetta lapsille. Niin. Pisti ruokkoa ja lämmintä vaatetta lapsille ja sanoi, sitten hyö lähti ja hyö joutui vielä sotavangiksi. En muista, missä paikassa hyö oli ollut. Ja tuota, kissakin jäi sinne talvella ja sanoi, kun hyö kesällä tuli takaisin. Niin kissa sieltä jostain kuule tulloa ja kahtoi ja naukkui. Niin arka oli ollut kuin mikä, mutta sitten setänsä oli männyt siihen setän luokse. Oli tullut, sylliin tullut, ne oli arvelu hyö antaa jotain ruokkoa. Ei ollut kissa välittänyt ruoasta, kun oli vaan kehrännyt ja naukuna jokaisen sylissä kuule ollut. Ja tuota niin, sitten tuota, niin oli mielissä ollut, kun oli tunnistanut kaikki ja ruoasta ollut kissa 5V sanonut, kun olen nähnyt ne tutut immestymiset. No miten se sitten kävi, kun uudestaan jotta lähtisi? No sitten ammuttiin se kissa, että ei haluttu jättää ennen. No kato tässä, kun on sitten iltatapahtuma kulttuurikeskuksessa ja sitten 9.30 kunniakäänti Seppelen lasku sankarimuisto merkille kello 10 juhla Jumalan palvelus evankelis-luterilaisessa sekä ja tuo Lieksa on tuolla ortodoksisessa kirkossa. Ja kun olisi auto takapuolella. Niin, ja lisätietoja Lieksan nuoriso- ja perinnepäivien järjestäjistä Juho Pehkonen puhelin tuossa on jo majoitustiedon Karelia Exter. Se on se, se uki, missä on ollut. Kun se on ollut tuota, siitä on tehty oikein. Onko se tässä vai missä? Missä paikoissa se ukki oli? Rukajärvellä ja... Rukajärvellä ja mikä ne on niitä paikkoja. Oliko se Kannaksella ukki? Ei. Rukajärvi ja Antarojärvi ja... Mikä se on sitten? Eikö se ukki ollut sen koko 5 vuotta? Olen. Joo, sanoo, että 5 vuotta armeijaksi suoraan sottaa armeijasta. Arvele. Se on sitä pahinta ikäluokkaa, jotka oli sodan. Nuoria. Armeijaksi. 21-vuotias on pitänyt olla, koska se on saanut. Kyllä se oli ja ukki niin kuule hyvä tahtoinen lempeä semmonen. Niin. Niin, mutta kun se oli sitten, kun se viimein jatko sotaulottu, niin se oli hyvin hiljainen, ei se paljon. Siis sotahan jätti ja näkö sotti, että se paljon tässä mielessä, mutta... Ei sinä, niin tässä mielessä, mutta... Tässä mielessä, mutta... Tässä mielessä, mutta... Ja rauhallinen. Ei se ukki on nähnyt niin paljon... Kalle on
Niin, ukki nähnyt niin paljon kaikkea, niin se ennen muolimaan touhusta hetkattanut muusta. Eikö se koskaan kertonut? Eikö se koskaan ukki kertonut? Ei, muutamia asioita. Ja ei jotka on tiukassa paikassa ollut, niin ei ne niillä kehuttunut eikä pahemmin. Ei varmaan halua ennen muistella ollenkaan, kun on pois pian. Ne unista aina vaan on neissä tullut mieleen, mutta väkisi joku. Niin. On paljon miehiä ollut jo. Toisiltahan järkitty on mennyt koko ajan. Niin, on mennyt eteen. Ne on yksi on ruvennut lapsiaan kuristamaan. Kuristamaan? Niin se kaikki sinne saa. Mennys sekaasi. Ja monihan niistä me olisi lähtenyt karkuun, mutta ne, kun kaadattiin karkuun, ne ammuttiin niin. Kylmästä. Tuossa tässä on jossain. Tuota jäikö on... sille ukille painajaisi sitten? Joo, siinä jäikö. Se... Joo, se jokaa sinne hakellaan. Oh, se oma sille, se kyllä se siellä alaa. Mielessä aina johtaa, että on. Joo, se on oikein kertonut siitä, mutta se on, niin. On, se on sama, niin kuin sitä painiasunta aina nähnyt silleen tavan niin ihminen, niin sen jälkeen tai joku tapahtuma tai joku, niin sen jälkeen ihminen, niin se, ei se ole sataakka olla. Se on ollut se Rukajärvellä, se on ollut, kato semmoisessa korvessa joutuneet kulkemaan ja niillä ei ole ollut tuota siellä niin minkäänlaista kuin päivässä allakin nukkumaan joutuneet. Hattukin on jäätynä aina hakemaan. Ah, voi hyvä isä, miten siellä on selvinnyt hengissä semmoisella pakkasella. Nehän oli ihan kauhupakkaset silloin. Niin ja sitten kaikkia näitä kirppuja ja kaikkia mitä on ollut syöpäläisissä. Nyt on rintamaveteraanien liiton puheenjohtajaksi, kun se tuo Onni Toljamo on jäänyt pois, niin on tullut tilalle ministeri Matti Louekoski. Mikä ja sitten tuon valtuuston puheenjohtajaksi Antti Simola Tuusulasta ja Helsingistä tuo Matti Louekoski. Eikö se joku pankki, Suomen pankin kunta johtaja? On kukkikin tässä valtuustossa. Sen tässä jokaisella Helsingissä kulkee. Mutta nyt on tämä ministeri Matti Louekoski. Sitten tämä kun jalkaväen kenraali Adolf Ehrnroothin rahasto Taipaleensa pääsi viimeiset jakoon. Tunsko se ukki noita, ketä, mitkä on ollut näissä telkkarissa sitten? Niin? Onhan se, ainahan niitä tuli herrojakin sinne liittokokous. Näkikö ukki Mannerheimia koskaan? Ei. Niin se taisi olla sillä eturintamilla se. Niin, elä usko. Eikö? Elä. Onhan se käynyt siellä. Se oli. Eihän se sinne. Eikö käynyt? Mutta joskus tietokäynnillä on vaan käynyt niin. Muuttumassa. Eihän ne uskaltanut laittaa, jos ne olisi tappanut tähän, niin ne olisi Suomen menettänyt. Jaaliko sinne? Eihän ne usko, sillä ei vaihtu mikkeen, niin että kun hän teki pommittu, niin ettei ole vaan haavoitu. Eikö se ollut aika hyvä sodan käyjä? Se on niin iso herra, se valta, että se on Suomen puolustusvoimia, se on sen määrässä kaikki nämä, tai yhdessä ne määrässä, mutta niin. Mutta eikö se ollut aika taitava sodan kävijä sitten se Mannerheim? No kun sehän ei ikäännä mitään, kun se on Venäjälläkin soassa. Siitä se Suomi vähän pelastutti, kun se on Venäjällä ollut. Se on sitä... Ties sen niin, se on ollut siellä, kato sitä keisarinnan tai mitä Katarin suurella, mikä se on, niin sen henkivartiokaardissa, tai Nikolaa. Ei, tämä Tammenlehdän, mikä mullakin on se Tammenlehdän perinneliiton perinnetyön tunnus. Palkinto 14 D:n divisioonan perinneyhdistykselle annettu semmoinen palkinto. Onko ne mummolla ne ukin mitallit ne? On ja omat on kanssa. Onko sulla näyttö vai onko ne semmoisissa laatikossa? Näyttö se laatikko. Sillä on. Niin. Tuossa mutta kuvassakin on nuo. Joo. Niin. Minkä nimi sinun muistatko siihen? En, kun ne pitäisi katsoa nekin kirjat, jonka mukana ne on tullut. Ai jaa.
Niin, joku tullut semmoinen. Vähän niitä yleensä tavallaan sen jälkeen, kun ihminen on kuollut, niin ei näytä läpietä yleensä sen jälkeen. Tai kyllä ne voi pitää, kun on semmoinen Vitteriini. Taulukko, ei kun semmoinen taulukko, jossa on lasin sisällä. Tuossakin on sitä kuvaa sitä. Prinsessasta. Niin. Vähän on se lukkattu. On se. Joo, se on se kiva, vaikka ei ole mummo lukenut sitten, kunhan mummo on kävinnyt. En ole, mutta me ei voi nyt ottaa kietänään tämän auton, kun minä lopetin jo tuon kirjan. Niin minä kun lukasen tämän, niin saattan sen lukkata. Oliko se hauska se prinsessa sitten? Kato, tuossa on siitä kuvaa. Kato siitä kahdellisen sen kuvit. No, eihän se mikään. Mikä sieltä auki täällä? Luota. Elä auki sieltä.